Elikkäs tervehdys vaan kaikille jälleen ja nyt taas jatketaan tämän Mazdan parissa. Tätä onkin jatkettu jo pitkään tätä samaa autoa, mutta tätä nyt jatketaan niin pitkään kunnes tämä valmistuu. Mutta nyt tosiaan alkaa olemaan näitä viimeisimpien hommien vuoro. Eli nyt sitten mä alan tekemään nämä loput ruostekorjausjutut valmiiksi. Eli viime kerralla kun mä tein ruostekorjauksia, siitä on jo hetki, mutta tosiaan mä tein tähän tämän paikan valmiiksi. Ja sitten tähän semmoisen pienen soiran, että tähän kulmaan olisi nyt paikka valmiina. Ja sitten mä tein tänne toiselle puolelle. Mä tein tuohon sen ison paikan. Sitä ei ole vielä niinku valmisteltu, että täältä puuttuu pokkaukset ja ne kaikki. Että se pitäisi nyt valmistella. Ja sitten täältä takapuskurin takaa, kun se otettiin irti, niin täältä paljastui tällaista ruostetta lisää. Eli mä nyt tosiaan lähden aloittelemaan tästä. Eli mä leikkaan täältä näin tämän ruostuneen osan pois. Ja sitten mä otan tähän näin tosta valmiista palasta ton uuden osan. Ja se tulee tähän näin. Ja sitten tähän pieni matka tehdään omasta pellistä taitellaan tähän näin. Eli tosiaan nyt tehdään tämä. Ja sitten olisi tarkoitus vielä tehdä tänne toiselle puolelle nämä pokkaukset. Ja sitten samoin tälle puolelle tämä alareuna. Ja sitten täältä auton alta löytyy pari kohtaa, mitkä pitää tehdä. Tänne pitää tehdä kynnyspaikka. Ja sitten täällä sisäpuolen kynnyksessä on reikä. Ja sitten täällä sisälattiassa on vielä pienempi reikä. Se on täällä näin. Se ei ole kova homma sinne pieni paikka taitella, niin se on sitten valmista. Okei, eli nyt mä oon saanut sitten tänne tehtyä paljon näitä paikkoja ja valmiiksi. Ja tosiaan tästä nyt kun lähdetään näitä kertaamaan, mitä paikkoja tänne on tehty, niin ihan ekana tässä on tämä sisäkaari. Mä tein sen tosiaan tosta toisen puolen ulkokaaren korjauspalasta, joka jäi ylimääräiseksi. Niin tänne rakentui uusi sisäkaaripala tähän näin. Ja se sitten hitsataan tähän kiinni kokonaan. Ja sitten tähän tulee tietysti tämä iso pala. Sitä mä nyt en ala näyttämään, se on näkynyt jo edellisissä videoissa. Ja sitten täältä löytyy yksi korjauspala, jonka on tarkoitus siis tulla tänne. Sitten siihen seuraksi saadaan vielä tämmönen pienempi pala, joka tulee siis tänne pieneen nurkkaan. Tuohon. Ja sitten mä oon tehnyt tällaisen vähän pidemmän soiron vielä, jonka on siis tarkoitus tulla sitten tänne tämän kaaren korjauspalan seuraksi tähän. Ja se hitsataan tähän sitten ja tuohon väliin sitten vielä pienempi korjauspala. Sitten tänne mä oon myös tehnyt palan. Se löytyy täältä. Näin. Ja tosiaan nyt olisi sitten tälle puolelle saatu jokainen korjauspala tehtyä valmiiksi. Toiselle puolelle on myös saanut tehdä lisää näitä paloja. Ja niitä löytyy tosiaan täältä. Täällä on tosiaan nämä vanhat palat, mitä jo aiemmin näytin. Sitten täällä on yksi korjauspala, joka on saanut paikkansa täältä. Ja sitten tähän väliin vielä tulee ihan vaan pelliä, joka pitää taitella itse. Sitten täältä löytyy myös yksi pala. Ja tämän on siis tarkoitus tulla tänne sitten. Sitten mä tein myös tonne sisäpuolen kynnykseen tällaisen pala ja mä pistän siitä kuvan nyt tähän. Eli tosiaan nyt on saatu sitten paljon näitä paikkoja tehtyä ja enää ei olisi vajaana muuta kuin tuolta pohjasta enää yksi ihan pieni reikä ja tuohon kynnykseen sitten kokonainen siivu paikkaa. Okei, eli tässä vaiheessa projektia mulle jäi toi valokuvaaminen pikkasen pienemmälle, kun mä keskityin tämän itse auton tekemiseen enemmän. Ja mulla on tässä nyt muutamia valokuvia kumminkin niistä työvaiheista, mitä tässä tuli. Ja tässä on tosiaan muutamia kuvia vielä siitä, kun niitä paloja sovitellaan. Ja sitten on otettu autoa pihalle ja saatu hitsailtua kaikki osat valmiiksi. Ja seuraava klippi mutta löytyy sitten siitä vaiheesta, kun auto on saanut jo kittiä pintaa.
Okei, eli tässä mulla on sitten vielä klippi tosta, että mitenkä mä tämän katkenneen listan yksinkertaisuudessaan korjasin. Eli tosiaan muovihitsiä ja alumiiniverkkoa tonne taakse, ja sitten vielä laitoin tuohon rakenteen sisälle pari katkennutta vanhaa poranterää vankottamaan sitä rakennetta niin, että se pysyy sitten kunnolla kasassa eikä katkea uudestaan enää siitä samasta kohtaa. Okei, eli niin kuin näkyy, niin auto on päässyt tänne sisätiloihin ja kittaus on aloitettu. Tuo nurkka on tuosta kitattu, siinä oli pieniä ruoskeläiskiä ja täällä sitten tuo lokarin etureuna ja kynnys on saatu valmiiksi. Ja samoin sitten etulokarista, tuossa oli joskus jotenkin pieniä kittihalkeamia, siihen on varmaan joskus 80-luvulla pikkasen töönästy jotakin. Ja sitten tässä ovessa oli niitä murtojälkiä, se on saatu suoristettua ja kitattua. Se kaipaa tosi pikkasen vielä pientä silottelua, siinä on vähän sen vielä kitistä tullut reikää, niin ne pitää vielä silotella. Ja sitten täällä etulokarissa joskus oli lommoja, no ei ole enää, ne on paikkailtu ja kitattu siistiksi. Ja sitten tässä olisi tää takakaari, se on kans tullut valmiiksi, että siitä saa heittää mielipiteitä.